Ah, no ehto on möllykkätä sinullekin. Kuulepa, nyt ois oikein sisun näköinen homma tässä. Käy jakamassa näitä H-kaupan mainoksia tonne kyläläisille, niin minä maksan sulle sitten vähän siitä vaivan palakkoni. Ei muuta kuin käy puottamassa voi jokaisen laatikon yhden mainoksen, niin sillähän se siitä sitten. Miltäs kuulostas? No niin, ei muuta kuin kiitos ja hellurei. No päivä, mikä sinut tänne kirkonkylälle lennätti? Kuulepa, nyt ois oikein sisun näköinen homma tässä. Käy jakamassa näitä H-kaupan mainoksia tonne kyläläisille, niin minä maksan sulle sitten vähän siitä vaivan palakkoni. Ei muuta kuin käy puottamassa voi jokaisen laatikon yhden mainoksen, niin sillähän se siitä sitten. Miltäs kuulostas?
Thank you.
Hyvää päivää ja tervetuloa Teemun kaappaan. Kuulepa, nyt se olisi oikein sisun näköinen homma tässä. Käy jakamassa näitä H-kaupan mainoksia tuonne kyläläisille, niin minä maksan sulle sitten vähän siitä vaivan palakkoa. Ei muuta kuin käyt puottamassa vaan jokaisen laatikon yhden mainoksen, niin sillähän se siitä sitten. Miltäs kuulostas? Kiitos ja hyvää päivän jatkoa. Thank you.
Vitu mulkku. Perkele! Thank you.
kiinnostunut siitä, että lasikko jää mulle noita puita. Ostasin polttopuuta torillinen, niin minä maksan kyllä hyvin, että siitä ei oo ongelmaa. Tuo sitten kun pystyt tuua, minä oon täällä kotosalla varmaan aina. Niin kahtellaan siinä sitten, joo. Terve! Yeah.